Onko lähtin että muhtuna häkille ahpnulla saamelaisjärjellä? Ainakin kun mun on ollut solmujien jälkeen ämpu saamelaisjärjellä historiabirra, makar jälleen vuohkimisle ja makar arvuumisleetse. Ja tähän tahi, että no muoraspoodi, että hän vaivi. Tämä oli vaivi, että mä oon ollut minä saamelaisjärjellä massa, min kulttuuris, min jälleen vuohis. Ja muistelen ejan muotta, että mun inkan nousi mähtä tai saami asiapirra jäkipäivä. Saattanut vaivi ja amunu parku jäkipäivä ja asiapi. Ja amunu perä muodosis jällit, aina kun nas mähtä, että puhumaan millään massaan. Mutta mun in täydellä daamina tuolla häikille ahpnuoludan pirrat miehellä maa ja mierksellä saamelaisvei